Samma små. Se on nyt mun ikäinen. Tää är Pelins fru. Nej, är det? Ja, visst var det. Nej, det kan inte vara. De har inte haft barn. De skulle svära på att Men vi ska inte säga det. Alltså det där är precis, det är i vår ålder. Det där börjar närma sig 60 det där barnet. Ja, precis lika. Där kan man Pelin itse. där är, se någon kuva ja Pelin. Han satt sin fru att filma. Hålla i kameran. Så riktigt varifrån det här är. Det är, siis det är rakennettu. Nu man inspekterar. Det ser nog nästan lika ut. Svartholmen bil. Var det här julnumret? Joo, tää on 58 joulun SOK, joka oli siinä Aleksanterin kadulla. Silloin jo, niillä oli tämmönen jippo. Östermäessä oli se urheiluliiku siinä helikopterin ovessa. Tää on aikamoinen mainostemppu. Joo, varsinkin siihen aikaan. Joo. Tänäänkin vetäis porukka. Joo. Just on kanslipersonaalle. Joo. Mistä vaan on? Tota mä en tunne. Se voi olla, että se oli Sopoksen johtaja. Joo. SOK. SOK johtaja. Tai joku. No där är Max Nyberg. Siinä on paikallista henkilökuntaa varmaan sitä liikkeestä. Et kyllä siellä moni tunnistaa, ellei itseensä, niin sitten ainakin vanhempansa. Et se on ollut myös kiva näissä Pelinin kuvissa, kun hänellä on välillä näitä ihmisten lähikuvia. Niin se on näin paikallishistoriallisesti kiva. Täällä oli tuollaisia. Lovis on ollut, Täällä on ollut se on ollut suuri kaupunki ennenkin. Oletko joku sirkusvieraana täällä? Joo. Siinä alkuperäisessä näkyy torilaisen sirkusmainos, niin me ollaan vähän leikelty. Se on aika hyvä tehokeino kyllä ollut. Kyllä se Boris tänä päivänä näkee. Ei se maailman... Alltså hade de någonstans där nere, där var idrottshallen nu. Ja siinä on porukkaa. Det här hela sen absolut längre. No det var ju också, men det här var just på så